Morjesta! Kahvakuulia ihmisillä kohtuullisen paljon jo kotona aika monella ja varsinkin siellä kuntosalilla. Ja pitkään etsinyt semmoista hyvää telinettä, minkä ottaisi pitkälle myyntiin. Nyt tuli tämmönen yksi malli, mikä vaikuttaa mun mielestä aika tosi laadukkaalta. Tähän mahtuu varmaan semmonen, mitähän tähän arvioisi, varmaan 20. Nyt tulen sinä näyttämään, miten siihen mahtuu. Jalat suoraksi. Suunnilleen 2 tämmöstä 6-vuotiaista tai sitten ehkä semmonen 30-35 kuulaa kerralla kyyttiin. Ja kestää varmaan semmonen, mitä mä veikkaisin, 500 kiloa laittaa kuulia. Että hyvä on. Ja sitten mikä tällä on musta ihan kätevä, niin päätyy jatkamaan myöskin sille, että laittaa toisen telineen tuohon perään jatkoksi, niin saa ihan fiksun näköisen hyvän telineen sitä tehtyä. Miten pystytkö siinä nukkumaan, mitä meiltä elekkuu? Joo. Hyvä. Semmonen.